ole. Se on superhauskaa, jee. Tehkää karttoja. Piirtäkää niitä ja tehkää ne hyvin. Tehkää se. Ja vaikkapa jos haluatte, voitte jopa tekee oman historian. Te voitte tehdä mitä te haluatte kartoilla. Voitte vaikka laittaa Mesopotamian tai tehdä Suomesta jättimäisen. Te voitte tehdä mitä te haluatte kartoilla. Mutta kuitenkin ne ei se tarkoita, että ne tulee ikinä tapahtumaan. Mutta kannattaa tekee niitä. Se on kivaa luovuuden aiheuttama taitoa. Tää on tosi hauskaa tekee karttoja. Sitten voi näytellä ja tekee niistä hienoja. Kun harjoittelee tarpeeksi, niin voi tekee mitä haluaa. Sitten tekee kartankin. Ja siitä tuli tosi hieno. Nyt se laitetaan jääkaapin seinään. Mitä? Mutsi laittoi sen pois siitä ja laittoi sen roskiin. Se oli liian huono. No, tehdään tästä vaan uusi. No kuitenkin. Tää ei oo ikinä tapahtunut mulle. Juttu on vaan keksitty. Juttu. Tehkää karttoja. Tehkää niitä karttoja. Tehkää karttoja. Tehkää karttoja. Niitä on kiva tehdä. Niillä voi laittaa ihan mitä haluaa. Tehkää karttoja. Karttoja. Saatte hienon kartan. Sitten te voi laittaa jääkaapin seinälle. Mut sitten kuitenkin kartat näyttävät hienolta. Mä sanon olla vähän outo, mutta se on vaan hyvä juttu. Mutta tehkää karttoja, jos te haluatte. Voitte tekee mitä te haluatte. Voitte tehdä mitä te haluatte. Älä kuitenkaan tehkää rikollisia juttuja. Tehkää karttoja. Tehkää karttoja. Tehkää karttoja. Tehkää karttoja, jos te haluatte, niin tehkää karttoja. Tehkää karttoja. Käyttäkää mitä te haluatte. Te voitte tekee mitä te haluatte, mutta kuitenkin karttot on hienoi. Kartat on hienoi. Kartat on tosi hienoi. Kartat on superhienoi. Te saatte oman mielipiteen mitä te voitte tehdä. Tehkää mitä haluatte, mutta kartat on kalu.